Nyt me ollaankin päässyt tänne Säynät satamaan ja vähän tutustaan tarkemmin tähän veneiden telakointiin. Ole hyvä ja kerro vähän tässä, että mitä perushuoltoa vaaditaan syksyllä. No ihan ensimmäisenä, kun vene tuodaan telakkaan, niin on syytä tyhjentää jätevesisäiliö, eli niin sanottu septitankki. Ja samalla huolehditaan siitä, että veneen pilssi, eli siellä veneen pohjalla ei ole vettä. Ja samalla sitten yleensä se moottoritila meidän toimesta tai omistaja puhistaa ja pesee. Eli sen jälkeen sitten, kun septi on tyhjä ja pilssi on pesty ja tyhjennetty, niin vene on valmis nostettavaksi. Nyt ollaan päästy sitten tähän nostovaiheeseen. Tässä on ensimmäinen nosto nyt parhaillaan käynnissä, niin kerro vähän yleisesti näistä tekniikoista. Joo, tässä ensimmäisessä nostossa nostetaan autonosturilla ja siinä oleellista on tietysti, että se on riittävä tehokas nosturi ja tietysti kaikki siihen liittyvät asiat ja määräykset on kunnossa. Sitten oleellinen tuossa taustalla näkyy tuo nostokehikko, jolla varmistetaan, että ne liinat ei paina veneen kylkeä. Tietysti pitää olla puhtaat liinat, jotta veneeseen ei tule naarmuja. Onko joku tietty venetyyppi, mitä tällä tavalla juuri nostetaan? No kyllä oikeastaan, jos me nostetaan sellaiselle trailerille esimerkiksi, jolle ei ole aikaisemmin nostettu, on rakennettu uusi traileri, niin silloin käytetään tätä tekniikkaa. Tai että omistaja haluaa, että käytetään tätä, jolloin voidaan tietyt pesut ja muut hoitaa siinä ja tarkastukset siinä vaiheessa, kun nostetaan tällä tavalla. Tämä on erittäin hyvä ja turvallinen tapa myöskin. No sitten luiskalta nostossa vene uitetaan sen trailerin päälle. Ja tässä ensimmäisessä luiskasta nostossa käytetään tuollaista yleistraileria, joka on hydraulisesti säädettävää. Sillä me pystytään ottamaan aika monenlaisia monenkokoisia veneitä tuolta järvestä nopeasti. Ja siinä on hyvin tilaa ja korkeutta sitten pesua ajatellen nähdään se pesu. Mutta että periaatteessa se ero on siinä, että se käytetään sitä veden nostetta, eli aletaan se traileri sinne veneen alle tai päinvastoin trailerin päälle ja sitten lähdetään nostamaan, niin vene tulee nätisti ylös sieltä. Kolmannessa on sitten se, että nostetaan se on hyvin perinteinen trailerinosto, mutta nostetaan liikennetrailerille, eli sellaiselle trailerille, jota voidaan sitten vetää tuolla maantiellä, eli ne on rekisteröity ja katsastettu ja vakuutettu. Nyt on veneet saatu nostettua sitten tänne kohta valmiiksi tuonne talvisäilytykseen, mutta sitä ennen tietysti tarvii vähän putsausta. Niin, tämä veneen ulkopuolinen pesu, niin se on yksi tämän talvisäilytyksen oleellisimpia asioita. Eli kun vene on nostettu ja se pohja on vielä märkä, niin silloin me saadaan se kaikkein helpoiten puhtaaksi. Meillä on luonnonmukaisia aineita, että se on sama aine, mitä on raparperissa, tällainen happo, joka sitten hajoaa vettä ja hiilidioksidia, eli se on täysin luontoystävällinen. Ja sitten näissä, niin kuin tässäkin veneessä, tässä on tällainen hyvä pohjamaalaus, eli se ei edes pääse kovin paljon likaantumaan. Ja sitten jos ei siinä ole sitä pohjamaalausta, niin silloin se pesu olisi joka syksy tehtävä erityisen huolellisesti, varsinkin tällaisessa lasikuituveneessä, että se ei sitten pääse tummumaan. Ja tietysti vahauksella, talven aikana suoritettavalla vahauksella tietysti sitten estetään se, että se vene ei niin pahasti pääse likaantumaan. Vahaukseen perehdytäänkin vähän tarkemmin. Vahaus on tärkeä suorittaa huolellisesti, varsinkin lasikuituveneissä, joissa on useasti eriasteisia hapettumia johtuen muun muassa auringosta. Eli siinä ensiksi tämmöisellä 1500 hiomapaperilla saippuan kanssa hiotaan, jonka jälkeen käytetään tällaista vielä vahaa, joka puhdistaa, mutta tässäkin on hiovia komponentteja, jonka jälkeen sitten tehdään vielä tämmöinen kiillotusvahaus ja sen päälle tulee vielä kova vaha. Ja kun tämä operaatio on tehty ja sitten seuraavina vuosina, niin menee monta vuotta, että tarvii tehdä vaan tuo puhdistus ja pintavahaus. Ja näin kiiltää kuin uusi. Seuraavana huoltovuorossa onkin moottorit, sekä sisältä että ulkoa. Eli tässä on 250 heppainen Yamahan perämoottori, nelitahtinen, ja
Siinä on ajatuksena tehdä tähän nyt talvihuolto. Moottoriöljyt vaihdetaan, peräöljyt vaihdetaan sinne ja tärkeää on justiin nykytekniikan koneet, että kun on ruiskumoottori, että suodattimeen tärkeys on siinä kohtaa, että ei pääse mitään epäpuhtauksia ruiskujärjestelmään, että ne kalliit ruiskusuuttimet tukkiin, että se on tärkeä asia siinä ja samoin peräöljyt, jos on päässyt jostain syystä menemään vettä perään, niin se ei se talven aikana kylmässä halkea se perä, että nämä on tärkeitä asioita siinä katsoa ja sitten tietenkin moottorista katsotaan tiedonkeruu, vikakoodit, onko mitään häiriöitä ollut kauan aikaa, että kaikki on koneessa kunnossa. Sisämoottorin huollossa kiinnitetään huomiota hyvin samoihin asioihin kuin perämoottoria huollettaessa. Käydään läpi niin öljynvaihdot, suodatinhuollot kuin pakkassuojauskin. Näin vene on valmis talviteloille. Veneen säilytykseen sisätiloissa liittyy aina pieniä haasteita. Liiallinen kosteus saattaa aiheuttaa ongelmia niin tekstiileille kuin elektroniikallekin. Tähän on kuitenkin olemassa hyvä apu. Laite, joka säätelee ilmankosteuden aina juuri oikealle tasolle. Eli laite tuodaan siinä vaiheessa veneen sisälle lopuksi käytännössä, kun kaikki muut huoltotoimenpiteet on tehty. Asennetaan tietyt ilmavirrat, jotka johdetaan veneen sisälle, märkä ilma ulos, hydrostaatti, joka säätelee haluttua kosteustasapainoa veneen sisällä. Mikä se yleensä on se ihanteellinen? 50% suhteellinen kosteus. Sen alapuolella olevat kosteudet ovat tekniikalle hyväksi. Se on hyvin huoleton, eli se asennetaan lopuksi, jätetään hydrostaatilla ohjaamaan ja aina kun kosteus nousee yli sallitun raja-arvon, laite lähtee itsestään päälle. Eli ei vaadi talven aikana huoltotoimenpiteitä. Toki on tietysti hyvä käydä jossain vaiheessa katsomassa, jos on tullut sähkökatkoja, on teknisistä laitteesta kyse, mutta muuten verrattain huoleton käyttää. No tosiaan kaikki tämä näytti erittäin helpolta ja hienolta, mutta miten sitten, jos ei ole mahdollisuuksia tehdä tällaista huoltoa itse tai ei osaa? Siihen varmaan jotain apua on olemassa niin kuin tässä. No tämmöinen venetelakka tietysti pystyy tarjoamaan kaikki palvelut avaimet käteen ratkaisuna. Eli omistaja syksyllä tuo veneen tänne satamaan ja luovuttaa avaimet ja keväällä sitten kun haluaa, niin vene lasketaan veteen ja annetaan hänelle avaimet ja tämä kaikki palvelu on tehty. Että kyllä sitten tarvittaessa, jos ei edes kerkeä sitten tuoda, niin haetaankin se vene tänne telakkaan. Mutta sitten on välimuotoja, joissa yhteisesti veneomistajan kanssa sovitaan. Jotkut haluaa tietyt asiat tehdä ja se on mahdollista. Tietysti telakan turvallisuusohjeita ja sääntöjä noudattaen. Ja sitten se, että tietysti me ollaan yrityksenä verkostoiduttu, niin kuin tässä on nähty, moottorihuollot, tämä kuivatusasia, niin näissä me ollaan sitten tämän alueen parhaiten asiantuntijoiden kanssa tekemisissä. Miten semmoinen tilanne, jos ei ole aina näin hienoa mahdollisuutta säilyttää venettä sisällä? Niin, meillä on tämä lämpöisen hallin vaihtoehto, mikä varmasti on veneen kannalta paras. Mutta löytyy lukittuja kylmiä halleja, jotka tietyillä edellytyksillä, kun järjestetään tämä sisäilman kosteustasapaino kuntoon, niin on erittäin hyviä säilytyspaikkoja. Puurakenteisia halleja, joissa sitten taas puuvene säilyy hyvin, koska se toisaalta sitten tarvii sen tietyn kosteuden. Ja peittäminen on varmaan yksi oleellinen osa, jos ulkona joutuu säilymään. Sitten tietysti jos ulkona säilytetään niin kuin tällä alueella, tämä on aidattu, lukittu, vartioitu alue ja kameravalvonta vielä vahtii sitten jos jotain sattuisi käymään, niin kun on hyvät tukirakenteet ja asiallinen peite, niin se ulkosäilytyskin on ihan hyvä tapa säilyttää venettä.